Tässä on talvikompostointi meneillään Biolanin talouskompostorilla. Lämpötila näyttää nollaa, ulkona on -1 astetta. Kompostia on täytetty nyt 3 viikkoa. Bakteerikanta ei ole saanut kompostointia käyntiin. Tähän on ratkaisuna sulana Blade 153, eli lämmityslevy 150 wattia, 25 senttiä kertaa 25 senttiä. Saadaan asennettua useimpien kompostoreiden pohjalle, jolloin pohja lämpenee, lämpö nousee ylöspäin. Koko kompostiin tulee bakteerien tarvittama lämpötila noin 50 astetta ympäri talven. Levy asennetaan kompostorin pohjalle. Vaan 15 milliä paksu levy on helppo laittaa, vaikka komposti olisi jo täyttöasteen yli puolivälin. Saadaan levy paikalle, töpseli seinään ja levy lämpiää noin 50 asteeseen, jonka jälkeen sen sähköenergianotto pysähtyy, kunnes lämpötila laskee alle noin 15 astetta, jolloin lämpötila lähtee taas nousuun. Kuluttaa vähän sähköä ja edesauttaa bakteerien toimintaa kompostorissa ja auttaa myös talvella saamaan kompostoitua biojätteet.